Tässä oli tosiaan tämä sisällysluettelo. Eli oltiin menossa tuossa tekoälyn ja teknologian rooli pihasuunnittelussa, josta mä en ehkä hirveästi puhu, mutta eihän sitä nyt voi täysin myöskään sivuuttaa. Sitten sen lisäksi mennään vähän kurkkaamaan, että mitä tuo tarkoittaa, että sisä- ja ulkotilat sulautuu yhteen. Siitä aina pihasuunnittelijat varmaan paljon puhuu, mutta nyt vähän valokuvien sitten kautta niin mietitään, että mitä se on parhaimmillaan ja pahimmillaan. Sitten tällä hetkellä on varmasti semmoinen niin kuin aika skandinaavinen tyyli, minimalistisuus ja tämmöinen kuitenkin pihalla me halutaan tämmöistä lämmintä ja kutsuvaa tunnelmaa. Niin vähän sitä, että miten sitä voisi luoda. Sitten minkälaiset värit ja muodot on muotia. Sitten mä vähän sen niin kuin yritin peilata, että mitkä on ollut vaikka vuoden 2025 tämmöiset viralliset värit, että niin mitä niin kuin kasveja voisi tavallaan, jos haluaisi tavallaan semmoisen todellisen trendipihan luoda, eli mennä ihan näiden vuoden värien mukaan, niin mitä voisi valita. Sitten nykyään on tietenkin aika yleistä, että noi pihat on aika pieniä, niin, mitäs ratkaisuja niille pienille pihoille voisi olla. Ja sitten tuossa hassuna ulkospaikkaharrastukset ja hyvinvointi, mutta tällä hetkellä hyvinvointikin on tosi oleellisessa roolissa. Niin, käydään vähän katsoa, että mitä Feng Shui ja muut sitten tarjoaa pihalle. Mua itse ainakin kiinnostaa tosi paljon tämmöiset niin kuin myös aasialainen suunnittelu, niin katsotaan vähän, että mitä se tuo. No niin, eli niin tässä on tämmöinen ensimmäinen kuva. Ihan mä ajattelin, että mulla ei ollut oikeastaan mitään erityistä syytä, miksi mä valitsin tämän, mutta mun mielestä tässä oli niin kuin hyvä esimerkki, että tavallaan tämmöinen aika tietyllä tavalla tavallinen piha, mutta mitä kaikkea tämä kuva niin kuin pitää sisällään, mikä on niin kuin tämän hetken ehkä semmoisia trendejä. Niin ehkä jos lähdetään vaikka aluksi vähän niin kuin, että mitä se ei pidä sisällään, niin ehkä nykyään on, mitä vähemmän on tällaista niin kuin leikattua nurmikkoa, niin sitä niin kuin pörjäisystävällisempää se on. Mutta tässä pihassa esimerkiksi se on ihanaa, että sitten noiden puitten juuristoalueella on kuitenkin otettu kasvillisuutta huomioon, joka on aika tuommoista, näin kun katsoo, niin aika dynaamista, eli se on ainakin selkeä trendi. Eli dynaaminen istutus tarkoittaa sitä, että samalle istutusalueelle istutetaan erilaisia perennoita, joita ei niin sanotusti tarvitse hoitaa, eli että ne sitten saa itse vallata sitä tilaa ja dynaamisesti sitten joka viikko, joka kuukausi ja joka vuoden aikana ne sitten näyttää vähän erilaiselle. Sitten tässä huomaatte täällä kuvan niin oikeassa reunassa, niin siellä on aika selkeästi rajattu istutusalueet. Se tuo tosi paljon helppohoitoisuutta ja nykyaikana tämä helppohoitoisuus on ehdottomasti niin kuin tosi suuri trendi, ei mikään uusi, juuri 2025 vuodelle tullut, mutta että tälle rajaamalla istutusalueita niin saadaan tosi paljon enemmän helppohoitoisuutta. No sitten kun lähdetään vähän etenemään, niin sitten on tämmöinen tulipaikka, eli tavallaan tiloilla on monta eri käyttötarkoitusta. Tässäkin voitaisiin ajatella, että tuolla oleskelualueella ihmiset voi joogata ja samalla ne voi sitten vaikka tehdä vähän ruokaa ja ylipäätänsä niin kuin nauttia ja viettää aikaa. Että piha on ehkä sellainen myös niin kuin, tärkeä paikka sille, että kuinka me voidaan niin kuin viettää meidän vapaa-aikaa ja se vapaa-aika tavallaan kulminoituu ehkä myöskin pihalla. Tällä hetkellä on tosi yleistä isot ikkunat, niin niihin ja sitten tavallaan se näkymä, mikä ikkunoista tulee, on tosi tärkeää. Ja sitten ehkä on myös aika oleellista, että kasvillisuus on silleen aika monipuolista. Ainakin kyllä mä näkisin silleen mun työssä aika paljon sen, että verrattuna vaikka 10 vuotta sitten, niin ollaan tällä hetkellä tosi paljon enemmän niin kuin monilajisissa istutuksissa.
myös kun valitaan puita ja tämmöisiä niin kuin rakenteita pihalle. Mutta tämä piha on niin kuin tämmöinen aika, en tiedä mitä teidän mielessä niin kuin herää, mutta on tavallaan niin kuin, tässä on monta onnistunutta näkökulmaa, ei ehkä mikään hirveän suomalainen maisema, mutta kuitenkin mittasuhteet toimii ehkä tämmöisen niin kuin isohkon näkymän ja isohkon pihan kanssa ihan hyvin, mikä on myös aika tärkeää. No sitten meillä oli ensimmäisenä teemana tämä kestävä kehitys ja ekologisuus. Välillä meillä on tämmöisiä yksittäisiä isoja kuvia, jotka ehkä sitten kertoo vähän enemmän, ja sitten on tämmöisiä ideakuvia. Että tosi pinnalla on tällä hetkellä kierrätys ja uusiokäyttö. Että vaikka jos rakennetaan talo, niin sitten jos siitä jää vaikka lautaa yli, niin miten me pystyttäisiin käyttämään se, että meidän ei tarvitsisi viedä sitä kaatopaikalle. Miten me pystyttäisiin ihan vaikka tippuneita oksia hyödyntämään tälleen aitana. Tai sitten esimerkiksi me ollaan tehty monesti sillä tavalla, että ollaan vaikka kaadettu puu pihalta, niin sit siitä voi tehdä vaikka reunat hiekkalaatikolle. Kiviä voidaan paljon hyödyntää ja sitten aina tämmöiseen lumopihaan eli luonnonmukaiseen, niin kuin kaikki materiaalien niin kuin uusiokäyttö. Sitten ehkä tuossa vasemmanpuoleisessa kuvassa on myös kiva idea se, mikä on myös tällä hetkellä mun mielestä aika muodikasta, että on niin kuin nämä hyötykasvilaatikot eli hyötykasvit. Tässä näkyy noita lehtikaaleja ja sitten on daalioita, eli rohkeasti voi yhdistää niin kuin tämmöistä niin sanotusti tämmöisiä kauneuden takia valittavia kasveja ja sitten hyötykasveja, että niistä molemmista niin kuin löytyy hyvää tukea toiselle. No sitten on vähän värikkäämpää meininkiä niin kuin tähän kierrätysteemaan liittyen, että ainakin just jos on ollut jossain kunnolla töissä, niin on aika paljon huomannut sen, että uusiokäyttöön sopii aika hyvin sitten, jos siihen valitsee tosi rohkeita sävyjä. Ja kun vähän mietiskelin ja etsiskelin tietoa niistä trendiväreistä, niin olin ehkä itse vähän yllättynyt, että miten paljon ja iso rooli oli tämmöisillä kirkkaillakin sävyillä. Eli ei kannata pelätä nyt vuonna 2025 myöskään tämmöisiä niin kuin kirkkaita sävyjä. En tiedä, mitä olette te mieltä. Ehkä toi vasen alakulma olisi mulle niin kuin itselle semmoinen, minkä mä voisin valita, että tavallaan että olisi tosi kirkas sävy, mutta kaikki olisi niin kuin yksiväristä. Mutta ehkä tästä voi saada vaan semmoista niin kuin just ideaa, että kasvien värit voi sopia myös niin kuin sitten siihen olevaan sisustukseen ja ympärillä olevaan värimaailmaan aika yllättävästikin. Olisi hirveän kiva, niin kuin jos voisi olla tämmöistä niin kuin vuorovaikutuksellisuutta tämä, mutta ehkä kaikki voi miettiä sillä omassa kotonaan ja mielessä, että mitä mieltä oli tuosta äskeisestä väripläjäyksestä. No sitten kestävä kehitys ja ekologisuus, niin koska viherpinta-alat pienenee ja me yritetään koko ajan välttää sitä niin kuin kovaa asfalttipintaa, kattopintaa, niin tosi paljon viherkatot lisääntyy myös yksityispihoilla. Ja mä oon aika paljon tehnyt mun edellisessä työssä viherkattoja, niin sitä ei kannata olla, että jos yhtään tekee mieli, niin siitä vaan kannattaa kokeilla. Siinä pitää ottaa ensin kaikista eniten huomioon, että se katto varmasti kestää. Eli yleisesti viherkatoille laitetaan 5 senttiä multaa. Sen lisäksi sinne laitetaan kohta, näette semmoisen, minkälainen rakenne näissä viherkatoissa on. Mutta jos se multa tuntuu, että se on liian painava, että se katto ei sitä kestä, niin sitten on olemassa myös erilaisia villoja, jotka on niin kuin 25% mullan painosta. Eli ne on ihan niin kuin merkittävästi kevyempiä. Niin silloin se katto ei joudu niin koville. Sitten totta kai, kun siellä on kennorakenne, niin se kennorakenne tavallaan pidättää sitten vettä. Ja tämä on erityisesti niin kuin Euroopassa aika suosittua, että tavallaan kerätään vähän niin kuin kasetteihin sinne katolle sitä vettä. Ja näin ollen viivytetään sitä niin kuin veden kiertokulkua. Niin
Mennään seuraavaksi. Tässä on niin kuin vasemmalla puolella vähän näkyykin tämmöinen niin kuin poikkileikkauskuva. Ja sitten nämä molemmat kuvat on nyt tämmöisiä, jossa on aika rehevää kasvillisuutta. Että niin kuin mä äsken sanoin, että 5 senttiä multaa, niin se riittää tämmöiselle niin kuin maksaruohokasvillisuudelle. Mutta näissä tämmöinen niittymäinen kasvillisuus, niin mä sanon, että minimissään 10 senttiä täytyy olla sitten sitä kasvualustaa. Ja sittenhän, jos tämmöisen niin kuin katon haluaa tehdä, niin sitä pitää myös vähän hoitaa, että kannattaa sitten lannottaa ja vähän katsoa, että mitä lajeja sinne tulee. Että aika helposti sitten voi jossakin kohdassa olla, että siellä kasvaa tosi paljon koivua, mäntyä, vaahteraa, että sitten ei tavallaan anna niiden liikaa vallita sitä visuaalista ilmettä. Mutta tämmöiset niittykatothan on ihan valloittavia. Sitten tässä on vähän niin kuin heitän teille ideaa, että jos joku on vaikka siinä vaiheessa, että ihan suunnittelee taloa, niin voisiko se talo olla sellainen, että se niin kuin aidosti liittyisi siihen maisemaan. Että tässä on mun mielestä niin kuin todellakin suunniteltu maisema ja ympäristö edellä. Tässä on myös tämmöinen niin kuin todellinen niittykatto. Ja sitten mä luulen, että nuo puut ei kyllä kasva tuossa niin kuin kattorakenteessa, että vaikka tuossa yhdessä vähän niin kuin näyttäisikin siltä, niin sitä en kyllä suosittele, että se voi kyllä tosi helposti sitten niin kuin tuhlata ja pilata sitten sen katon vedenpidätyskyvyn, mikä olisi tosi paha, niin sitten, eli ei kannata mitään semmoisia kasveja istuttaa sinne katolle sitten, joilla on isot juuret, jotka voi sitten aiheuttaa haasteita sen suhteen, mutta heinät ja maksaruohot on kyllä semmoisia, mitkä kestää varmasti hyvin. Sitten kunttahan on myös sellainen, mihin niin voi hyvin tai välillä käytetään katoilla, mutta se kuntta on siitä haasteellinen, että se ei oikein kestä semmoista niin kuin, paahdetta, ja useinhan sitten katoilla on pelkkää paahdetta, että sieltä on vähän vaikea löytää sitten varjoa. Niin sen takia sitten kuntta ei ole ehkä ihan tämmöinen ainakaan helppohoitoisin vaihtoehto. Et sitten sen takia maksaruoho on esimerkiksi hyvä. No tässä on sitten tämä rakenne. Eli jos halutaan tehdä viherkatto, niin täällä on tosiaan ihan alimmaisena on tommonen, missä voidaan niinku kerätä tavallaan tämmöinen veden niin kuin tiivytyskennosta. Sitten sen jälkeen me käytetään, se on vähän niin kuin semmoista patolevyn tyylistä. Ja sitten sen jälkeen laitetaan suodatinkangas. Ja sitten sen jälkeen laitetaan tämä just maa, joko kevennetty kattomulta tai sitten laitetaan tämmöistä niin kuin ihan niin kuin villaa, kasvualusta villaa. Ja sitten siihen päälle vaan isketään kasvit. Että tästä niin kuin huomaatte, että ei ole kyseessä kauhean monimutkainen rakenne kuitenkaan loppujen lopuksi. Että se on kyllä ihan pystyy vaikka itsekin tekemään, jos haluaa. Tietenkin sitten vaan pitää muistaa, että se pitää laittaa joku reunalauta tai muu, että tuo rakenne ei tule niin kuin tavallaan sieltä katolta sitten alas. Mutta jos joku haluaa kysyä lisää, niin kerron mielelläni. No sitten, kun ilman ekologisuutta ja kestävää kehitystä me ei voida puhua tästä vedestä ja miten vettä voisi hyödyntää, niin, tämä on kyllä hyvä tapa. Eli tässä keskellä kuvaa on tämmöinen vesitasku ja sitten toi oikeammanpuoleinen kuva on otettu tämmöisen, en tiedä onko teille tuttu, tämmöinen tynnyrimies hänen niin kuin nettisivuiltaan. Eli että ihan suoraan sitten noi juoksut menee sitten ja sitten se ottaa talteen sadevettä. Ja sitten tässä on ihan vasemmalla puolella suoraan Bilteman sivuilta, että on niin kuin olemassa erilaisia vaihtoehtoja. Että jos haluaa semmoista vähän rustiikkista tunnelmaa, niin voi valita tommosen niin kuin vanha-aikaisen tynnyrin tai sitten ihan tommosen modernin mustan tai sitten tuollaisen vesitasku-nimisen vedenkeräyslaitteen, mistä voi sitten helposti, siinä on tuommoinen hana, niin kaataa sitten sadevettä ja käyttää sitä hyödyksi.
Mutta jos ei ole pihassa tämmöistä, niin tässä on ainakin ensimmäinen helppo askel tämmöiseen kestävään kehitykseen ja ekologisuuteen. No sitten vähän niin kuin äsken jo puhuinkin, siellä missä oli niitä kierrätysmateriaaleja, niin tämä luonnonmukaiset ja villit pihat on tällä hetkellä tosi niin kuin huudossa. Ja sitten tavallaan sellainen niin kuin ajatus, että mitään ei heitetä pois ja että voidaan niin kuin hyödyntää mahdollisimman paljon. Eli jos me ajatellaan vaikka meidän tyypillisiä rikkaruohoja, nokkonen, sitten on vaikka toi vuohenputki ja sitten on vaikka maitohorsma, niin nämä kaikkihan on semmoisia, mitä pystyy syömään. Ja varsinkin keväällä, kohta tulee tämä hortoiluaika, niin pystyy niin kuin todella paljon hyödyntämään pihasta vähän niin kuin kitkemisen ohessa. Niin sit voikin tehdä vaikka nokkoslettuja tai just maitohorsmasta voi tehdä vähän parsaa tai sitten tästä vuohenputkesta voi tehdä ihanaa pestoa. Olen ainakin itse tehnyt ja on kyllä niin hyvää, että voin suositella. Vaikka nokkospasta esimerkiksi on tosi herkullista. Eli tässä vaan semmoinen niin kuin idea. Eli että sen sijaan, että me nähdään niin kuin nämä rikkaruohot tämmöisinä vihollisina, niin sitten me voidaan muuttaa meidän ajattelumallia ja ehkä silleen rakastaa kaikkea, mitä luonto meille tarjoaa, eikä ehkä ajatella sitä niin huonosti. Sitten vaikka kuusenkerkkähän on, jos on kuusissa, niin pystyy niitä hyvin keräämään ja syömään siirapin muodossa tai miten ikinä haluaakaan tehdä. Mutta netti on kyllä pullollaan hyviä reseptejä, jos yhtään kiinnostaa nuo villiyrtit. No sitten, se on myös tosi tärkeää, että me ei tehdä tällä hetkellä enää pihoja ainoastaan niin kuin meille ihmisille, vaan me otetaan huomioon koko ympäröivä muukin luomakunta, eli linnut esimerkiksi tai vaikka pörriäiset. Ja nyt on tietenkin varmaan moni on ruokkinutkin ympäri vuoden ja talvella etenkin niin lintuja. Ja se on hyvä, kun vaikka suunnittelee pihaa tai miettii, että olisi jossakin semmoinen paikka, missä voisi sitten tavallaan mahdollistaa sitä niin kuin elinympäristön helppoutta sitten myös eläimille. Tuossa mä vähän kirjoitin, että minne se linnunruokintapaikka voisi sijoittaa. Eli ei kannata liian lähelle ikkunaa tai rakennusta laittaa. Ja sitten tässä vasemmalla on mun mielestä ihan kiva tuote, eli Gardenalla on tällaisia niin kuin linnunruokkimis telineitä. Niillä myydään semmoisia tikkuja maahan, mihin ton sitten saa helposti integroitua. Niin siinä on vaikka kiva esimerkki siitä, että jos miettii, että mikä voisi olla sopiva vaihtoehto ja aika yksinkertainen ja helppo. No sitten, äsken oli puhetta just eläimistä, niin toki pörriäisetkin on eläimiä. Tässä on tämmöinen hyvä kombo, jos kiinnostaa, niin tämmöinen niin kuin 6 kasvin pörriäispläjäys suorastaan. Eli nämä on kaikki sellaisia kasveja, mitkä on tosi hyviä just meidän pölyttäjille. Eli etenkin toi kaunopunahattu, kun on itse pihasuunnittelija, niin sitä ainakin ihmiset tällä hetkellä hirveästi tykkää. Ja sitten on tosi hyvä miettiä sitä, että ne kasvit olisi nimenomaan heti keväällä, että silloin ne pörriäiset tarvii niin kuin eniten sitä. Niin sen takia esimerkiksi pajut ja vaahterat pihassa on tosi hyviä. Että pajut on etenkin semmoisia, jotka kukkii tosi aikaisin, jolloin ne sitten tuo heti keväästä sitten niin kuin, ravintoa näille meidän pölyttäjille. Tuossa on esimerkiksi myös sitten maksaruohot, niin tässä nämä kasvit, mitä on valittu, niin on kiva, koska tässä on tosi eri kokoisia ja eri aikaan kukkivia. Että kaunopunahattu, se kukkii aika loppukesästä, punatähkä, samoin siinä kesä-heinäkuussa, mutta maksaruohot on sitten jo heti alkukesässä. Mirrinminttua rakastaa kissatkin, ja se on nämä on tosi semmoisia helppoja kasveja, jos haluaa vaikka johonkin kohtaan tehdä pihalle semmoisen
dynaamisen villihkön istutusalueen, niin tässä on helppo vaihtoehto. Ja kun mennään esitystä eteenpäin, niin tulette huomaamaan, että nämäkin, vaikka ehkä aluksi tälle saattaa tuntua aika rohkeilta nuo värit, mutta että ovat ihan todella nyt tämmöisiä niin kuin vuoden 2025 värejä. No sitten mennään seuraavaan aiheeseen, eli tähän sisä- ja ulkotilojen sulautumiseen. Ja etenkin, koska niin kuin meillä ei ole enää ihan niin paljon tilaa käytettävissä, niin on tosi tärkeää, että myös mietitään niitä näkymiä, mitkä tulee sisältä, ja että se ulkotila niin kuin jatkaa sitä sisätilaa. Että jos me vaikka ajatellaan parvekkeita tai pääkaupunkiseudun pienehköjä kerrostalotiloja, joissa voi olla sitten vaikka ihan hyvin parveke melkein lähes saman kokoinen neliömäärältään kuin itse asunto, niin silloin se on tosi oleellista ja pitää ottaa huomioon, että me voidaan niin kuin tosi hyvinkin käyttää, jos on vaikka katettu ulkotila, niin niitä pystyy sisustamaan tosi eri tavalla ja aivan ihanilla tyyleillä. Ja sitten ehkä muutama kuukausi vuodessa on semmoinen, että se ei tule niin paljon käytettyä, mutta uskon, että taas sitten se kompensoituu kesällä, että melkeinpä jopa enemmänkin tulee oltua sitten siellä tavallaan tämmöisissä puolitiloissa. Ja ainakin arkkitehdit puhuu myös tosi paljon näistä ja kaavoituksessakin huomioidaan näitä entistä enemmän. Et jos vaikka suunnittelee kesämökkiä, niin kyllä kannattaa ihan ehdottomasti miettiä sitten siihen noi terassialueet aika huolellisesti. Ja sitten ottaa siinä huomioon noi kaikki, miten aurinko sitten liikkuu siinä pihalla ja antaa mahdollisuuden joko aamukahveille tai iltakahveille. No sitten tässä on vähän lisää, että mitä sillä valaistuksella voi sitten tehdä tämmöisissä niin sanotuissa puolitiloissa, eli just pergolat, lasiterassit ja tämmöiset puoliavoimet tilat. Eli tässä keskimmäisessä kuvassa on ihan laatotettu koko alue, joka on niin kuin lattiamateriaalina semmoinen yksi vaihtoehto. Oikeammanpuoleisessa meillä on, mä ainakin tulkitsisin, että toi on niin kuin tavallaan puuta, joka on ehkä vähän pehmeämpää, ja sitten tässä vasemmanpuoleisessa on tavallaan kaikkia kombinaationa. Ja toi on ehkä toi vasemmanpuoleinen muutenkin eniten tommoinen niin kuin ulkotila. Ja sitten siinä kannattaa ehdottoman paljon huomioida noista epäsuoraa valoa. Sitten nykyään on niin helppo löytää vaikka Philipsiltä tai melkeinpä kaikki noi valotoimittajat, niin pystyy sitten puhelimesta ohjaamaan valon sävyä, joka tekee myös tosi paljon sitten erilaista tunnelmaa siihen pihalle tai piha kautta sisätilaan, että onko se sitten tuommoinen niin kuin valoketju vai vähän niin kuin jouluvaloteemainen vai sitten onko ihan kyseessä spotit, jotka tulee vaikka alhaalta ylöspäin, mutta ihan tällä hetkellä niin kuin rakentamisessa ja sisustamisessa muutenkin, niin toi epäsuora valo on niin kuin varmasti myös pihatiloissa kaiken A ja O. No niin, sitten mä itse ainakin ajattelisin, että niin tämä on vaikka pihasuunnittelussa kaikista tärkeintä, eli että sisä- ja ulkotilat sulautuu niin kuin yhteen ja niissä jatkuu tämmöinen niin kuin samanlainen muotokieli, sama värimaailma tai samat materiaalit. Se on ihan äärettömän tärkeää, että esimerkiksi me ei välttämättä tukita sitä näkymää suurilla puilla, vaan niin kuin me nautitaan siitä, kun me nähdään mahdollisimman kauas. Sitten taas jossain muualla, missä on vaikka joku toinen talo tai aita tai kerrostalo, niin sitten se voi olla tosi perusteltuakin, että siinä on vaikka köynnös, joka menee sitten ja muuttaa pehmeämmäksi sen betonisen näkymän. Mutta tässä on ehkä tämmöinen niin kuin kuva, joka herätti minussa itsessä niin kuin ajatuksia, että se on ihan äärimmäisen tärkeää siinä vaiheessa, kun suunnitellaan taloa, niin mietitään, että minkälaiset näkymät mistäkin kohti on.
ja että ne hyödynnetään varmasti oikein. Tämmöinen ei ole varmasti mitenkään niin kuin perusnäkymä, mutta kuitenkin kaikki ymmärretään, että mitä tällä haetaan. Että Suomessakin tosi usein voi olla, että on näkymä suoraan metsään, mutta sitten jos me siihen laitetaan väliin vaikka joku betoninen aita, niin sitten se näkymä tyssää siihen betoniseen aitaan. Että nämä asiat on tosi tärkeää ajatella. No sitten tässä on, tämän kuvan mä valitsin sen takia, että mä ajattelen, että tällä hetkellä etenkin on aika oleellista, että meillä on noin sisäänkäynnit tulee niin kuin selkeästi esille. Ja se on myös yksi tämmöistä niin kuin feng shuin tavallaan näkökulmaa, mikä ajattelen, että on tällä hetkellä aika pinnalla. Tässä on niin kuin monta elementtiä, jotka tekee siitä sisäänkäynnistä niin kuin sen katseen keskipisteen. Eli tässä on niin kuin noin 2 amppelia, sitten ylhäällä on valo ja sitten on 2 ruukkua. Ja sitten on tavallaan tämmöinen aika monotoninen istutus ja sitten tämmöinen aika simppeli ja minimalistinen laatotus myös. Mutta niin nämä kaikki yhdessä tavallaan kutsuu sinne kohti sisäänkäyntiä, mikä on tavallaan se talon pääasia. Eli niin sitäkin kannattaa miettiä sitten, jos vaikka pohtii, että mitä voisi tänä vuonna tehdä uudestaan tuolle sisäänkäynnille. No sitten oli myös tämä minimalistinen, lämmin ja kutsuva tunnelma. Vaihtuuko toi? Sitten toivottavasti teillä on ainakin vaihtunut tämä dia, että tässä on, mä katson vielä, että onhan mulla netti. On, hyvä. Eli tässä minimalistisessa tunnelmassa, niin mä ajattelen, että se tuo aika selkeästi tavallaan semmoinen niin kuin materiaalien yksinkertaisuus ja sellainen toistuvuus, niin tuo semmoista rauhaa. Että isokin alue voi tehdä aika sekavaksi, jos siinä muuttuu koko ajan materiaali. Eli on tosi tärkeää se, että pystytään niin kuin tuomaan sitä selkeyttä niillä materiaalivalinnoilla. Et jos tilan käyttötarkoitus ei muutu, niin silloin ei ole syytä välttämättä ehkä vaihtaa sitten myöskään lattiamateriaalia. Ja sitten tässä oikeammanpuoleisessa kuvassa niin valitsin tämän sen takia, että tässä on käytetty tosi paljon kaikkia luonnonmateriaaleja, minkä mä ehkä koen, että on tällä hetkellä myös aika trendikästä. Eli että ei käytetä mitään välttämättä laminaatteja tai muita tämmöisiä muovisia materiaaleja, vaan ne aidot ja aidot ja oikeat materiaalit käytössä. No sitten, minimalistinen, lämmin ja kutsuva tunnelma jatkuu. Niin tässä on ehkä tämmöistä enemmän suomalaista, eli siellä on käytetty tällaista mustaa, varmaan sisua tai oriveden mustaa liusketta. Ja siinä on myös tämmöisiä, että tilat on monikäyttöisiä, että ei kannata pelätä mitään suurtakaan terassia, että se on yksi parhaita materiaaleja varmasti pihassa, ja etenkin jos ajatellaan helppohoitoisuutta. Ja sitten, että istutukset voi ihan hyvin, niin kuin tuossa vasemmanpuoleisessa kuvassa, niin ne voi aivan hyvin tehdä ruukkuihin, jolloin niitä pystyy liikuttelemaan, ja sekin tekee tilasta entistä monikäyttöisemmän. No sitten mennään kutoskohtaan, eli väreihin ja muotoihin. Ja mä sanoisin, että vuonna 2025 ollaan rohkeita. Eli ei tarvitse tehdä mitään kompromisseja tai olla tylsä, vaan voi laittaa kaikki munat suosiolla samaan koriin ja luoda justiinsa semmoisia tosi selkeitä värimaailmoja sinne pihalle. Ja se tunnelma voi muuttuakin siinä pihalla useampaankin otteeseen. Että tässä on erilaisia vaihtoehtoja, mitkä ihan toimii Suomessakin nämä kasvit, että olkaa rohkeita.
Ja sitten tässä valitsin niin kuin esimerkiksi, mikä tällä hetkellä ehkä on myös aika ihana juttu, on toi heinät. Ja niitä on tullut tosi paljon enemmän Suomeen, mitä pystytään hyödyntämään. Et ennen oli tosi herkkiä sitten aina talvelle. Ja voi olla, että talvella niin kuin sit joutui tosi paljon uusimaan, mutta tällä hetkellä ne on parantunut kyllä lajikkeet, jolloin niin kuin me voidaan käyttää niitä tosi rohkeasti. Ja niin kuin ihan hyvin, miksei voisi olla semmoista pihaa, jossa olisi pelkästään heiniä. Totta kai ne voi olla ehkä niin kuin alkukeväästä vähän silleen pikkusen tylsiä, koska ne kuitenkin vasta sitten alkaa kukkimaan loppukesästä, mutta mun mielestä tämäkin on rohkeaa, että sun ei tarvi välttämättä niin monenlaisia lajeja sinne laittaa, vaan sä voit vaikka laittaa sinne 5 erilaista heinää. Tämä ei ole ehkä nyt sitä dynaamista, mistä mä aluksi puhuin, mutta tässä on vähän tämmöinen heitto, että entäs jos? No sitten on vielä tämmöisiä näitä väri- ja materiaalikombinaatioita. Tämä vasemmanpuoleinen on tämmöinen kiveys, mikä on tavallaan tämmöinen hulekiveys. Eli siellä on välisaumoissa, sitten menee ihan vesi hulahtaa läpi ja siellä on maksaruohoa laitettu. Ja näyttää aivan tosi kivalta, vähän niin kuin olisi joku räsymatto. Sitten on keskimmäinen kuva, missä on aika tämmöistä ehkä tämmöistä 5 lajin tämmöisiä erilaisia, aika dynaaminen istutus tämmöisessä paikassa, mitä varmasti ei ole kovin helppo ylläpitää. Että nämä kaikki kasvit on tavallaan valittu sen kasvupaikan mukaan, mikä on myös ehkä aika hyvä lähtökohta suunnittelulle. Ja sitten oikeammassa kuvassa on justiinsa näitä tämmöisiä istutuslaatikoita, missä me ollaan totuttu ehkä näkemään jotain hyötykasveja, mutta miksipä se ei voisi olla tämmöinen ihana väri-ilotulitus. No sitten tässä on tosiaan valittu tämmöisiä, mä vähän mietin, että mitkä värit on semmoisia tosi nyt muodikkaita ja että miten vaikka voisi tehdä semmoisen näitä että jos tehtäisiin istutusalueen värien mukaan, niin tässä on nyt muutama, eli mä voin vaikka näyttää eka, eli on tämä luonnolliset ja maanläheiset värit, sitten on neutraalit ja ajattomat värit, sitten on elävät ja energiset värit ja sitten on kirkkaat ja pirteät värit. Mennään sitten, tässä on ihan kasvikohtaisesti, että jos haluaa luoda tämmöisen vaikka dynaamisen istutusalueen, niin voi valita laventelin tai sitten ehkä salvia voisi olla toinen, mikä toimiston laventelin tilalla. Laventeli voi olla, että se Etelä-Suomessa talvehtii, mutta se ei ole kyllä ihan se voi vaatia vähän kovahkoa työtä, että siinä mielessä se ei ole ehkä ihan paras, mutta siihen voi miettiä sitten jonkun toisen saman värisen kasvin. Mutta just joku loistosalvia esimerkiksi on tyyliin identtinen värimaailmalta ja semmoiselta kasvutyyliltä. Sitten jos ajatellaan, niin sitten siihen kaveriksi voisi saada vähän rakennetta tällä ruusukvittenillä. Ja sitten kvitteni on tosi kiva, koska se on myös hyötykasvi, niin sitten sekin tavallaan tukee tämmöistä, että ne istutusalueet on monenlaisia. Niistä lähtee monenkaltaisia elementtejä, että se ei ole pelkästään just visuaalinen, vaan se on myös, sä pystyt syömään niitä kasveja ja sitten antamaan eläimille sitä iloa niistä. Ja sitten mä oon tosi iloinen, koska ruusut on myös ehkä nyt tulossa enemmän ja enemmän takaisin. Ja sitten ruusuistahan me löydetään ihan mitä tahansa värejä. Että se on myös hyvä kasvi, koska se kukkii varmaan yksi pisimpään kukkivista kasveista. Niin se on tosi suositeltava ja sitten samoin antaa semmoista rakennetta. Ja sitten jos inhoaa ruusun piikkejä, niin sitten on kyllä nykyään myös vaihtoehtoja erilaisille lajeille, joissa on paljon vähemmän piikkejä kuin niissä meidän kurtturuusuissa, mihin ollaan ehkä sille tyypillisesti totuttu. No sitten tässä on, jos haluaa luoda semmoista, muutama dia sitten oli semmoista tosi harmonista ja valkoista tyyliä, niin sitten hopeapensas tuo sinne vähän korkeutta. Sitten valkea syreeni, samoin siinä olisi kans yksi vaihtoehto, mikä pystyisi antamaan sitten sellaista
niin kuin sekä tuoksua, kukintaa että vähän sitten kolmiulotteisuutta. Tähtiputki, ehkä pitäisikö sanoa, että ehkä yksi trendikkäimmistä perennoista tällä hetkellä on ne on tosi kaunis ja etenkin kun sen yhdistää vaikka vihreäseen taustaan, että sen voi yhdistää vaikka havujen kanssa, niin se tulee kivasti sitten esille sieltä. Ja sitten jouluruusu, mikä on tosi kiva, että kasvit kukkii eri aikaan, niin jouluruusu tuo sitten tähän niin kuin keskelle pimeintä aikaa semmoista vähän valoa. Se on kyllä niin kiva kasvi myös. Sitten tässä on tämmöistä vähän niin kuin, miten mä sanoisin, no ehkä tämmöistä just, no en mä tiedä, onko se energinen, mutta semmoinen ehkä kumminkin semmoinen aika näkyviä värejä, niin varsinkin kun ne yhdistää yhteen, niin sitten on kiva, kun toi Scilla siberica, se on niinku ihan alkukevään kukka, idän sinililja, joka näkyy tosi selkeästi. Sitten pionit kukkii loppukesästä, kukkapuut, eli vaikka kirsikat tai omenat, ne kukkii sitten heti skillojen jälkeen toukokuussa, ja sitten kevätkaihon-kukka on myös semmoinen aika keväinen kukkija, joka sitten kukkii siihen asti, että pionit alkaa kukkimaan. Tässä ehkä nyt tässä setissä ei ole niin paljon sitten siihen loppusyksyyn, mutta tässä voisi olla myös, niinku, jos haluaisi luoda semmoista niinku elävyyttä sinne pihalle, niin yksi vaihtoehto. No sitten tämä on niinku ehkä semmoinen dia, mikä on ollut tosi kauan nyt niinku pois muodista, että tosi usein, vaikka kun mä oon pihasuunnittelukäynnillä, niin ihmiset on sille, että no tykkään kyllä kaikista muista sävyistä, mutta keltainen ja punainen, niistä mä en tykkää yhtään. Mutta on kyllä aistinut sen, että nämä tulee koko ajan enemmän ja enemmän muotiin. Ja tässä on sitten aika hauskaa just kärhö, joka on vaikka tosi tumman violetti, auringonkukka, keltainen. Oho, Rudbergia on pitänyt vähän väärä nimi, mutta siis tarkoitan tuossa palavaa rakkautta, joka on myös tuossa kuvassa, ja se on myös muuten aivan erinomainen pörjäisperenna. Ja sitten, eikö palava rakkaus tuossa alhaalla, anteeksi, kuitenkin se on tuossa kuvassa, niin nämä on tosi energisiä sävyjä, ja näillä pystyy niinku kyllä luomaan sitten semmoista aika innostavaa ja energistä värimaailmaa sinne pihalle. Näistähän kukista voi ajatella just, että sä vähän niin kuin maalaat niillä ja sillä tavalla sitten luot erilaisia tiloja ja ympäristöjä. No sitten siirrytään seuraavaan aiheeseen, eli koska tosiaan tällä hetkellä on aika tyypillistä, että pihat on aika pienikokoisia, niin sitten kannattaa huomioida tosi paljon se, että silloin jos mitä pienempi tila, niin sitä kolmiulotteisempaa ja diagonaalisempaa kannattaa tehdä. Et silloin voi pelata muodoilla, että ei kannata välttämättä valita hirveästi kukkivia kasveja, koska sitten ne lakastuu ja sitten näyttää vähän tylsiltä. Et silloin on tosi hyvä ottaa erilaisia vihreän sävyjä ja nimenomaan muodoilla tuoda sitä. Ja niin paljon vetää sitä kasvia sinne ylös kuin mahdollista. Että tässä on 2 esimerkkiä siitä, että siinä on oikeastaan mikään näistä kasveista ei juurikaan kukin väre, se kukka ei ole se pääjuttu, vaan se vihreän eri sävyt. Kuunliljat on tässä ihan loistavia. Sitten on, väriä jos haluaa, niin sit voi just laittaa sipulikukkia, tulppaaneita, just niitä idänsineliljaa. Voi laittaa alliumeja, eli noita laukkoja, jotka sitten tuo kesäkuussa sinne piristystä. Mutta tässä huomaa, että ihan 2 neliötäkin riittää siihen, että voi saada tosi tehokkaan ja upean viheralueen pihalle. Sitten mä etin vähän, että minkälaisia puita sit voisi valita, kun tätäkin monesti kysytään. Niin tässä on nyt 5 eri vaihtoehtoa. Eli
on kääpiökirsikkapuita, mitkä kasvaa tosi pieneksi ja kuitenkin kirsikat kestää ihan hyvin leikkausta, niin se on mahdollista sitten. Tai sitten kääpiöivät omenapuulajikkeet. Ja sitten on myös olemassa vaikka pilariomenapuita, että jos tavallaan korkeutta saa kasvaa, mutta ei leveyttä. Ne tekee niin kuin joka toinen vuosisadon ja on kyllä, voin suositella, mulla on ollut omalla pihalla joskus semmoinen. Sitten syyshortensia, ihan mun favorite-kasvi. Ja sitten se on tosiaan niin kuin vartettu hortensia. Ja sitten kuvassa oikealla on toi pikkusyreeni myös, mikä on mahdollista saada niin kuin tosiaan valkokukkasena tai violettikukkasena. Ja sitten on havuja, mitkä on myös, voi olla pienelle pihalle kiva. Eli kataja ja mänty on molemmat semmoisia, jotka tarvitsevat aika valosaa, mutta jos on pimeää, niin sitten tuija on hyvä vaihtoehto. Että tuolle pienelle ja pimeälle pihalle ei ole niin hirveästi vaihtoehtoja, mutta sinne esimerkiksi tuija on ihan omiaan. Ja toi on niinku tosi hyvä idea toi pilarimänty. Et ei tule ekana mieleen, että pienelle pihalle mänty, mutta se on sellainen tosi kapea ja aika lyhyeksi kasvava lajike. No sitten tullaan tähän hyvinvointikohtaan. Eli nyt ollaan halutaan palautua ja meidän arki on tosi raastavaa ja hankalaa, jolloin on tosi tärkeää, että me saadaan semmoista palauttavaa aikaa. Ja mä ajattelisin, että hyvinvointi ja piha on ihan ehdoton kombo. Ja tähän mun mielestä ei voi valita oikein mitään tietynlaista, että se on jokaiselle vähän semmoinen subjektiivinen kokemus, että mitä hyvinvoiva ympäristö, hyvinvointia edesauttava ympäristö tarkoittaa. Mutta ehkä tässä sitten voi ajatella, että se on ainakin aika tämmöinen vehreä ja vihreä, ja niin kuin meidän luonto yleisestikin on kesällä. Mutta tässä on sitten, millä yleisesti vähän jos ajatellaan hyvinvointia feng shuita semmoisena samankaltaisena asiana, niin miten sitä hyvinvointia voi sinne pihalle tuoda. Eli että siellä pitää olla tarpeeksi tilaa ja avaruutta. Ja tämä oli se, mistä mä puhuin siinä ihan ekassa kuvassa, että me halutaankin nähdä kauas. Ja pitää olla mahdollisia näkymiä, jotka on avaroita ja esteettömiä. Ja sitten, että jos siellä on kasveja, niin sitten ne pitää olla selkeillä omilla paikoillaan. Sitten kannattaa aina miettiä, kun suunnittelee pihaa, niin näitä muotoja, ja että ne on sopusoinnussa mittakaavallisesti sen ympäröivän talon kanssa, että ne ei ole kaksi erillistä asiaa, vaan samoin, että jos vaikka talo on tosi kulmikas ja geometrinen, niin sit pihalla voi olla enemmän tämmöistä pyöreää muotoa ja pehmeitä linjaa. No, Suomessa me ollaan tosi harvoin käytetään vettä elementtinä, mutta se voi olla, jos on mahdollista ja haluaa hoitaa paljon pihaa, niin sitten tämmöinen vesiaihe on tosi aivan ihana, ja virtaava vesihän tuo tosi kivaa ääntä myös pihalle, että aina kun miettii pihaa, niin kannattaa ajatella monella eri aistilla. Sitten kasvit ja puut on yleisesti aika oleellinen osa pihaa, ja etenkin Suomessa. Ja meillä on kuitenkin tosi älytön määrä kasveja, mitä me voidaan käyttää. Ja näihin ehkä sitten liittyy tämä värit ja materiaalit, mitä ollaan just tuossa aiemminkin käyty läpi. Eli että sun on mahdollista sitten valita erilaisia värikombinaatioita. Ja jos haluat olla trendikäs, niin sitten sulla on semmoisia tavallaan selkeitä settejä, mitä sitten valitset ja otat. Ja aina miettii sitten monelta eri kantilta, että just ei vaan sitä omalta subjektiiviselta näkökulmalta, vaan sitten, että se ottaa sitten huomioon myös ympäröivät eläimet ja muut. Sitten niin kuin puhuttiinkin, tämä on vähän tämmöistä kertausta, mutta valo ja varjot, niin se on myös tosi tärkeä. Meillä on kuitenkin Suomessa 5 kuukautta pimeän aikaa, jolloin on ihan hölmöä ajatella sitä pihaa ilman valoja ja varjoja. Eli epäsuora valo
Sitten jossakin kohti, kun me tarvitaan semmoista niin kuin kohdevaloa, se on tärkeää. Ja sitten semmoista, että riippuu miten kaukaa me sitä pihaa katsotaan, niin se valo pitää ottaa huomioon, että jossakin riittää ihan semmoinen niin kuin tunnelmavalaisin, ja jossakin voidaan sitten korostaa vaikka spottivaloilla. Oi. Kiitos.